tänään olisi sitten lähtö. Ei yhtään huvittaisi. Ei kyllä oikein huvita mikään just nyt. Mutta just nyt pitäisi vielä osaa nauttia näistä viimeisistä hetkistä, kun on niin vähän aikaa enää täällä. Kaikki mun sukulaiset tulee tänään mun semmosia vähän niinku läksiäisjuhliin, mutta en mä halua ajatella niitä niin. En mä usko, että kukaan niistä mun sukulaisistakaan ajattelee niitä oikeastaan ihan niin. Ne on enemmän niinku semmoset, kunnes seuraavan kerran nähdään juhlat. Mutta ne on valmistellut niitä jo aamusta saakka ja on kyllä jotenkin tosi rakastettu olo. Sitä jää kyllä ehkä eniten ikävä täällä. Nyt mun pitää kyllä tsempata, koska mä oon kuitenkin saanut kokea tämän kaiken ja oppinut täällä niin paljon uutta itsestäni ja kaikesta. Ja löytänyt ihan uuden ruokakulttuurinkin ja kaikkea. Saattaa ehkä virtauksessa vähän porukka ihmetellä, kun mä vaihdun opiskelijanuudelit johonkin meseihin ja muuhun turkkilaiseen ruokaan. Sitä ei ole edes oikeastaan yhtään kallista tehdä, jos ostaa vaan sesongissa olevia raaka-aineita. Ja mä voisin vaikka perustaa sinne oman turkkilaisen kahvilan. Tää on kyllä niin ihana. Muistatteko, Ismet osti tän mulle sieltä Istanbulista? Me ollaan puhuttu, että mä tulisin tänne ensi kesänäkin, mutta mä en tiedä, pitäisikö mun sit koittaa etsiä täältä jotain töitä tai jotain. Olisi kiva saada vähän työkokemusta ja omaa rahaa. Ismet on kyllä sanonut mulle, että ei mun tarvii huolehtia mistään rahoista, mutta kyllä mä nyt haluan tehdä oman osuuteni. Ale! Rakas! Ismet saapui! Tule tervehtimään! Joo, mä tuun ihan kohta. No, kohta ne juhlat sitten alkaa ja onneksi Ismet tuli nyt jo vähän aiemmin. Se osaa ihan varmasti piristää mut juhlatuulelle. Mutta palaillaan. Moikka!